lentää. Alon. Tuo lentää joku vitu avaruusraketti. Onks se varmaan se Euronevon jutu? Tulossa, tulossa. Ai! Oho, mitä vittu sanoo. No se on itse spawnissa. Joku reissi on vaikea. One enemy remaining. Neonista ei mitään haju. Se oli siellä kanssa siellä niitä spawnissa. Ainakin aikaisemmin, koska se ampui mua. Mitis? Sla ja sina. Time to die. Mitä? Don't make a fuss. Sla ja sina. Ton nimi. One more time, man. How many times have you heard that now? Ei mitään hajua, mitä se tarkoittaa, jos se tarkoittaa mitään. Vaan sano kirjaimet. Perus. Let's go! Spike down A. Careful now. Spike A. Midi. Ei vittu, tuolla ylhäällä. Koska... No ei niinku. One enemy remaining. Oho, aika hyvin osa. Oi! Mitä se on? Sinä ollenkaan minima. Yhtää mistä. Se oli siellä! Te olitte se, joka ammuitte. Te olitte se, joka kuuli, koska mä tulin tänne päin, kun mä kuulin sen. En mä ampunut ketään. Miksi se takapäin tulis? Mä tulin takapäin. Herran äijä. Kuunnelkaa ääniä. Kuoli. Mä oon kuollut kauan sitten. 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 Mä oon kuollut. No ei mulla oikein varaa ostaa mitään. Ei kyllä mullakaan. Pudota smokki, pudota smokki. Mä en pudota smokki. Joo, meni. Samasta missä sen laitoit. Joo, no mä en oo koskaan tehnyt varmaan sitä. Last player standing. No oli nopea ulti. My burden never ends. Voi you, Chris. Voi you, me paukku. There. Tää kuule on A. Joo, Al. Last player standing.
jollekin Phantom. Reloading. Kiitos. Need a drop. Need a drop. Thank you. Need a drop. Tosti Odinin. Hmm. I mean, Marco. Mark deployed. Tu sors de l'équipe de la CR. D'accord. Il y a un Oikea, Oikea, Sky, Oikea, Sky, Oikea, Sky, Sky, Sky. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing. Mä otan näet sen Sky, kun äsken tulit sen. Mä en estänyt se puhuttu. Mä luulen, että Ruusko on onneksi se pakitti sulle ja antoi vähän pyllyä, no. Ilmapyllyä sulle. Sieltä tuli semmonen pylly. Ilmanen pylly. Ei tarvinnut maksaa. Oli Ilma. Niin, mut mä sanoin Ilmanen. Oh god. Se oli silti Ilma. No, ilman ei ilma persessä on varmaan. Mä olin ampunut sitä nimittäin. Oh no. Se oli vähän ilma. Toinen, toisessa paikassa. Se sos, mitä vittu kertoo. Ylimääräinen. Tarkoitan A. Joo. Ai perseen reikä sieltä se. Nyt tolla on Odin. Miksi jokaiselta pitää olla Odin? Enemies party A. Spike planted. Enemies party A. Oh, hienosti. Osuun tolla. One enemy remaining. Lasipurkkii. Tämmöseenkö? Semmonen... Semmonen... Laatikko. Ampuu tuolla... Tuossa aseen. Haluuks sä toastina Phantomi? Joo. Vasta muu. Thank you. Tuolla yhden skini joku ampuu. Mm. Tää on Marsalil. Se on se Kekolan se lady pulla. Lady boy. Lady pulla. Charlie Mike, let's move. Mulla ei ole mitään ideaa missä se puhutte, mutta okei. Nowhere to run! Minne se ampuu tota? Me nähdään vaan kun taivaalle. Taivaalle. Ehkä se vahingos. Taitaa kuule olla B. Tai kun se A siis AA. Spike down A. Sä näit sen. Tuli. Siihen tuli toinenkin. 105 tohon sovaa ja 39 neoniin. Vittu mä säikä, hei. Mikä toi viimeinen oli? Niin oli. Toi aaaah! If it needs me, I can't be away for long. I need a drop. Mä oon siellä vaan. No vittu, minä oon tässä.
Mulla on vähän kiire tänne B:lle. Olisiko nyt B jo? Eikö taas A? Ei kuulu A:lla kyllä mitään. Tulee midistä. Okei, se on A. Never mind. Spike mass. Spike down A. Joo, sova midis. Vittu! Varokaa, tusaus tuossa. Tusaus. One enemy remaining. Oh, hyvä omen. Hyvä 6777712. Stay out of the tässä fire. Pyssyvä. Super high level tactic, remember that? Kiitos. Ai, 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 ai. High level tactic. Voisko nytten ne tulla B:lle? Voisko toi omen ostaa niinku siellä? I want their life, not yours. Haluatko sä kertoa sen? Mulla on ulti, mä voin. Mä juoksentelee kaikkien lähellä. Ja mä oon kiinni. Oh. Koittaa muistaa puolta toiselta sen. Eli siis tässä käy varmaan silleen, että mä kuolehdin. Ai se nyt se. Voi olla. Ne tulee! Bunch of guys, eh? No charges! Oho! Sokeena! Saavu sokeena ammui senkin! One enemy remaining. Oliks jätti tossa nestes ylänestes? Se kuoli jo. Oliko se? Alhaalta se tuli. Okay. Oli toi ylhäällä. Tuleeko nyt B:lle? Tulee B:lle. Hoi. Mä olen mä äsken sanonut, että tarvii expaa. Joku 15 000. Ei ollut niin paljon. 6000 tai 5000 tai tämän kautta. Ai jaa, no sit 6000 varmaan. Mä olen kutonen, mut mä en tiedä missä luvuista. Kuinka isoista luvuista. Miten toi ei mukaan osunut? Ai vittu, mulla on vähän HP. Reload him. Ai oho, mä olenkin. One enemy remaining. Spike down B. Ai jaha. Flawless. Nice. On 14 HP.
Last round before the switch. Hei, ero. Joo, tarvitsetko jotain? Ei, I'm good. En kuollut äsken. Tässä on jotenkin Phantom sitten. Okei, okei. Tuossa on semmonen aseen rätti, mihin voi laittaa niitä. Gun here! Seuraavaan, tiedätkö? Niin, siihen se, kun vaihtuu toi hyökkäys. Taitaa olla A. On kyllä ihan hiljaista. Oho. Mini. Oi vittu kitchen. Ai vittu, mitä toi jätti tuli täältä takaa? Se meni sen tiivistä kitchenistä. Ei ollutkaan muita enää elossa. Spike planted. Hyvä, destroy them. I don't know if I can. Oi. Mitä vittu soi sen takana? Niin oli. Mä seiso päälle. Joo, mä ammuisin reisin läpi ja mä osuin siihen Sky 106. Still work to do. Ok, tuli jät joku abandoners, mut sit kukaan. Joo, mut se tuli, ei kun se tuli takaisin. Mut sit... Your batch ready. Shut them down. Elke down. Come out. I have the spike. No kuka ajat? No kaikki meidät. Tässä näet nyt länkkää. Tulee. Tulee niitä spawnista. Oh no. Tulee niitä spawnista. Perse. Me auttaa, tarvii apua. Ne on kaikki on tässä. Paitsi ehkä ne on. One enemy remaining. Ne on jahtaa tuossa, hyvä. Mikä ahvenan, vahvenan paska? Mitä sä selit? Vahvemman paska. Ahvenen paska. Mitä tää ahven paska? Ai, oletko sinne menossa? Mä oon sähettä sinne puukkoon. Hei, hei! Mä oon jumissa tässä, kun te teistä kaikki mun takana! Nyt se on pakka mennä ekana. Niin. Shutting them down. They're suppressed. Tänne voi plantaa. Hei, mihin toi lähtee noin jos paikinkaan? Plant. Plant, Reina, you have the spike. Reina, plant. Jumalauta, nyt mä haluan. One enemy remaining. Hadn't their vision. Them in the eyes when you kill them.
when you kill them. Ja mennään. Mennään tänne Bellulle. Okei, okay, okei. Okay. Mulla oli hyvä tää tässä, mut sitten se ei. Aa, voi ei. Voi kakkapyllyy. I am everywhere. Suppressing. Tango down. Ok, vittu mä ammuin seinä jonnekin helvettiin, se ei ikinä pysähdy. No niin, nyt se on valmis. Ei vittu se oikein. Mene plänttää. En mä tiedä, se on vaan kadonnut. Vittu, mistä? Se on vaan kadonnut jonnekin se vauvaa. Sitä vaan ei oo enää. Aa, ne on skarnis. Ah, ne oikeesti tota... usein... ne on ihan kova. Cover going out. One enemy remaining. Mitäs toi? Reloading. I could activate training mode if that's more their skill level. Ai niin, mä en muistanu. Haluat joku aseen? Tää mun tyyppi kattoo. Okay, no, mulla... vaikka mä spauttan sinne. Jos sä liikuit samaan aikaan, mut... kato, mä en edes vasta tajunnut, että tuolla on noin... kylmä. Kylmä. Voi hieno. Trail. Hostile KIA. One enemy remaining. Kun pelkät ne ampuu mua selkään, ne ampuu mua jos on kohtaa selkään. Ne ampuu mua tuolla jutkeelta jollain shortilla mua selkään. Oliks joku jotain? Kuoliks joku äsken? Nope. What? Why? What the heck? The heck? Mitä sä teit sille toastille? Mag deployed! They're suppressed! Ja mut! Vittu! Last player standing. Tää on ehkä 1v3 tai sit tää on...
fit niille tän roundin. One enemy remaining. The enemy only looks composed. Their hearts still deep inside. Mitä hemmettiä? Mä heitin tän ylös ja sit tippu takas mulle. Joo, niin käy jos se heittää ylöspäin. Ei, koska juokit samaan, nyt se ylös tippu. Mä hyppäsin tuolta. Se jotenkin otti se kiinni. One enemy remaining. Hoi! I'm pissed! Arku, sä tulis tuhoa ees meidän. Ois vähän aloo. Oi vittu! Mitä? Vittu! Siis käännyin viime sekunnilla ja mä en tajunnut, että mä olin vittu tuolla midissä. Ja mä käännyin siinä sekunnilla. Ja mun varvas tuli osu. Tässä on asekpostin, tässä on ase. Älä myy se sun, myy sun, tää myydä se sun eka. Koska muuten sieltä enää pysty myydä sitä. Näin. Varmaan mä kuolen. Assoli. Ai minä sinne. Joo, minä välitän. Okay. Joku sun pyllykarva jäi sinne. Suppressi! Siis kun mä tiiän vaan kääntyy. Aha. Mä en näe missään. Reloading. Spike down. Nowhere to run! Sky destroyed. Still in sight. Reis tulee takaa. Joo, mä näen. Kill confirmed. Someone's been... Ei vittu. One enemy remaining. Last player standing. No alkaa voit, ne oikeesti voittaa takasin. Mä missasin kun sen... Mä oon mun reissäkin ja siillä mä oon sen näkyyks kukaan. Okay. The MVP is mine! Let's do this! Let's do this! Sulla on spike, haluatko se? Joo. Breathe deep. Cover going out. Knife deployed. They will cover. Come on, let's go. Ai, mitä vittuu? Vittu, mä en löytänyt ketään. Nukusutusta. Hei, Roboboe! Hello. Plant, please. Planttaa! Mä olin sen Roboboe, kun mä näin sen. Onks ne siellä niitä spawnissa minkään?
ottaa easyt tapat. Ruudun spawni. Et pääse! No, se on siinä, se on siinä. Oh my god. Mene melkein voi, toi meki hissasta. Okay, we out. Gonna go crawl under some blankets now. Ja oliks tää kovin hyvä peli? Toi Sky ei oikein tykänny. Älä pyllystä. Toi kyllä perseestä tässä. No hei, se on niitten TVP. No mä kyllä silti, mut... silti. Reporttaan. Mä reporttasin ne kans. Mä tarvin vielä 1000, 100. Onko mä tätä vähän ossumpaa välillä? Tää on niin vakavaa.